sasi ja saapuu yhä on meidän valo. Syljys kohdatsen rakkahin vain, tunnen taas kuinka näin sinä vain. Minut saat valtaan ihmeelliseen, minut heikoksi teen. Tanssi jossain kanssas häipyy mun aikakin. Sinä myös jäit yksin. Tieni näin, nyt surun varjon johtaa. Ystäväin, jos tiemme jälleen kohtaa, niin löytäisin taas rakkauden. Nyt lauletaan moottorisahojen kanssa kilpaa. Eli vain taivas tietää, olkaapa hyvät. Yötaivaan loistoon, tunnelman vai
kukas tietää, kuulee kuinka puiskii sun. Ei tuulet vielä, puolet putoutuu. Yön hellin tähti, meille se kirjoitettiin. Rahkauden unelmaa, kanssas kuntilaissa. Täyden kuin taika, hellyyden aika, rahkauden suuren seikkailu kanssasi tuu. Auringon nousuun, aamukasteen tuoksuun, tää koskaan päättyvän toivoisin. Kauneimman rakkauden, vain taivas tietää, kuulee kuinka kuiskii sun. Ei tulen vielä, olet puhtoutunut. Yön hellin tähti, meille se kirjoitettiin. Kanssas kun elässä, vain taivas tietää, kuulee kuinka kuiskii sun. Ei tulen vielä, olen uhoutunut. Yön hellin tähti, meille se kirjoitettiin. Kanssas kun elässä. Unelmain tunnet sen, kerran ois aina vaan. Nyt odotamme vain te... Tämä pellin ääni kertoi sen, että työt ovat nyt lopetettu ja sahat seisovat. Euroa Risto-nimisestä kissasta, joka ennen tunnettiin Markkuna. 50 euroa ensimmäinen. 55 euroa, kiitoksia. 55 euroa ensimmäinen. 55 euroa toisen kerran. Ja 55 euroa ensimmäinen, toinen ja kolmannen kerran myyty. Onneksi olkoon. Annetaan aplodit tosiaan. Tämä ensimmäinen huuto aina sen jännä. Sinne lähti Risto-kissa. Onko 60 vai ei?
Kiitos. Huomaatko te noita maajusseja vähän kun puristaa, niin kyllä sieltä rahaa tulee. Se on kun satokorvaukset saatana, kun ne valmiiksi tammikuussa jo tekee, niin kyllä ne sieltä tulee. 60 ensimmäinen, 60 euroa toisen kerran ja 60 euroa kissa nimisestä taiteesta ensimmäinen, toinen ja kolmannen kerran myyty. Mulla lukee täällä Heppa. Okei. Okay. Ja Hepalle hinta. Hepalle hintaa. 5 euroa siitä. 5 euroa tarjottu. 5 euroa ensimmäinen. 5 euroa toisen kerran. 10 euroa nyt. 10 euroa ja tossa Pekka näyttää, että hänkin jaksaa sitä nostaa. Oho, okei. Okay. 15 euroa kolmannen kerran myyty. Yes. Annetaan raikuvat aplodit rouvalle. Hän tekee tästäkin lauantaista ikimuistoisen. Ja mennään eteen. Numerolla 5 kilpailee tänään. Mitä ketut sanoo? Aha, tässä on niinku pari kappaa kettuja. Ja 15 euroa ensimmäinen, toinen ja kolmannen kerran. Se oli hänessä. Kiitoksia siitä vaan kettu kainalon. Kuka haluaa tarjota mopsista vitosen? Sillä päästään liikkeelle. Sieltähän se tulee. Kiitos mopsista tarjottu 5 euroa rouvalle pipoa päässä. 5 euroa ensimmäinen, 10 euroa täällä. 10 euroa, 15 euroa siellä, 20 euroa tuolla. 25 euroa tässä. Se on nuorella miehellä huuto nyt, mutta sieltä tulee 30. Ollaan 30. 60 euroa eka toka. Ja kolmannen kerran mopsi on teidän. Tulkaa hakemaan. 10 euroa kilpikonnan hinta nyt. 10 euroa, 15 euroa. 15 euroa on kilpurin hinta. 15 euroa. 50, selvä. 50 euroa ensimmäinen. 50 euroa toisen kerran. Kilpikonna Lasse Kangasjärvi Vilppulaan omia poikia. Ensimmäinen, toinen ja kolmannen kerran, olkaatte hyvät, kilpikonna on teitä. Siitä Belgian vesikoira Obamalla on tuollainen kotona, tosin elävä. Ja sille hinta. Hintaa, viitonen, kuka lähtee tarjoamaan. Sieltä tulee, rouvalta 5 euroa tarjottu, kiitoksia. 5 euroa ensimmäinen, 50 euroa toinen. Ja 50 euroa ensimmäinen, toinen ja huuto on tällä rouvalla, kuka haluaa nokittaa, vielä mahdollisuus. 50 euroa ensimmäinen, toinen ja kolmannen kerran tuote on teidän, kiitoksia. Tuote numero 9, siili ja Leino Rakeli, Rake Leino Heinolasta. Ja 60 euroa siilille ensimmäinen, toinen ja tulleeko vielä? Eipä näytä tulevan, 60 siili on teidän. Onneksi onko, annetaan raikua taplonit. Hän nostaa näköjään kaikki elukat, mitä Tyrkyllä on. Seuraava tuote on tuote numero 10. Siinä on kysymykset, ystävykset, kissa ja koira. Nevalaiset Timo Pyhäsalmelta on tämän työn teen. Tämän vuoden Suomen mestari, voittanut Heinolan kisat 2 kertaa. Ja 75 euroa on tarjottu, se on teille. 80 siellä. 85 euroa täällä, 90 tuolla, kattokaa kun rahamiehet pääntää, 95 euroa, 100 euroa, 300 euroa tarjottu, annetaan tässä kohtaa väliaplodit, 300 euroa ensimmäinen, 300 euroa toinen ja 300 euroa ensimmäinen, toinen ja siinä, se on hänessä. 300 euroa ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta myyty. Aivan mahtava. Kyllä näkee painasta, että Helsingistä ne rahamiehet edelleen tullaan. Ai Heinolasta kajahtaa. No se on hyvä, että pysyisitte perheessä toi tuote. Pekka, huutokauppa oli tässä. Sä seurasit sitä kauhuissaan. Miltä se vaikutti? Ja mitä täällä on puuhattu? Joo, kiitoksia. Kyllä näkee, että se ihan ensimmäiseen kertaan ole pappia kyllisyttää. Avioliittokierroksella on ensimmäisessä. Joo, mutta huutokauppakin meni ihan hyvin, että pannaan korvan taakse ensi vuonna. Ja meillä on 2 vuoden päästä Suomen mestaruuskilpailut, silloin täällä on töitä 20, silloin täytyy varata joko iltapäivä.
Niin, ja otetaan saunakin siihen päälle ja sun pitää lauantai-iltasi. Ei oo. Kiitoksia vaan kovasti, kaikkea hyvää ja Herran siunausta meikäisenkin puolesta. Kauppialle onnea ja menestystä, me nähdään taas hämärissä olosuhteissa, mutta samapa tuo kun nähdään. Enkä siitä hakemaan sittarista vielä alennukset ja muistakaa plussakorttia, muistakaa näyttää sitä. Kaikkea hyvää, moikka!